Joo, tullut. Mikä sua vaivaa, kun sä katsot mua taas noin? Ketä sä kaipaat? Ei se minä en olla voi. Sun silmistäsi näen aivan toisenlaisen naisen, joka itkee ikävää, vaan ei sorru kyyneliin. Pohjoisesta tulee taas, sekö sai sinut muistamaan, miten tunturin juurella maa tähän aikaan unertaa. Syksyn tullen kiviseinä päälle kaatuu, maatuu pienen tytön sydän hiljaa alle asfaltin. No niin, terveisiä Vätsäristä. Meillä olisi 12 tunnin ajomatka takana pikkuveljen Roopen kanssa. Ja nyt ollaan saavuttu tänne Vainosjärven pohjoispäätyyn. Täällä on tämmönen pieni lampi. Niin tehtiin tänne leiriä. Tästä olisi tarkoitus aloittaa 8 yön vaellus tuolla Vätsärissä. Eli vielä ei ollut siellä kirjaimellisesti siellä erämaa-alueella, mutta siinä rajamailla. Tarkoituksena olisi kalastella ja käydä Routosen kurut katsomassa ja Ylängöllä vähän fiilistelemässä ja viettää vähän aikaa taas luonnonhelmassa. Se on luvannut seuraavaksi viikoksi suhteellisen hyvää keliä, että ei tää olla kuin 1 päivä milloin pitäisi sataa. Kaikkina muina päivinä aurinkoon. Eiköhän tästä ihan hyvä reissu tuu. Käveltiin tuolta Sevettijärven jälkeen tulevalta Kirakkajärveltä noin 5 kilometriä tähän paikalle. Heti kyllä huomasi minkälaista se maasto on. Siellä tosin meni vielä polku, mutta on kyllä kivikkoista maastoa. Ja suuri osa kaikista lammista ja joista ja puroista niin ne oli kuivunut, että täällä on ollut niin lämmintä. Ja maastopalovaroitukset vissiin päällä. Että ei välttämättä tarvii niin paljon mitä joen ylityksiäkään tehdä, että vesi on sen verran alhaalla. Mutta mä lähden tonne puuhastelemaan. Roope tuolla tällä hetkellä kalasteleekin jo, niin mä lähden sen seuraksi sinne. Katsotaan saanko iltapalaksi vielä kalaa. Ei muuta kuin tervetuloa mukaan reissuun. Me päätettiinkin, että tehdään ruokaa ennen kuin lähdetään kalaan. Roope keittelee täällä vesiä tämmöisellä ite hitse tuolla spriipolttimo pirikkällä kautta tuulensuojalla, mutta se ei toimi ihan täydellisesti. Tuota kattila pitää tuossa vähän raolaa, että se saa vähän ilmaa. Kauas se on kiehunut? Ainakin vartin. Sillä aikaa kun muut lämmittelee täällä vielä vesiä, niin meikäläinen paistaa muutama pihvi. Nyt kun on pilma päällä. Koko pitämään kohta kiinni tuosta. Asennusolut. Vielä kun riittää valoa meille tänä iltana, niin lähdetään tonne Vainosjärvelle kokeilemaan, että saataisiko sieltä vielä pikku iltasnäksiä. Tästä joku 200-300 metriä sinne, niin ei ole mikään kovin kummonen matka.
Nyt on siistiä. Huhhuh. Menee vaan. Jep. Aika siistiä. Käydään tuolta kokeile. Mennäänkö me tuohon? Joo. Mennään. Joo, ei tullut kalaa sieltä. Parempi lähteä vaan leiriin syömään vähän kuivalihakundia. No niin, se olisi ensimmäinen päivä reissusta ohi. Aika mennä nukkumaan. Huomenna sitten lähdetään kohti ylimmäistä Porijärveä. Siellä varmaan kalastellaan ja siitä sitten alimmaiselle Porijärvelle yöksi. Pitäisi olla vähän pilvisempi keli. Ei kai se meitä haittaa. Loppuviikko on sitten aurinkoista. Ei muuta kuin hyvää yötä. Kyllä vaan veskiehun oppanut, mutta eikä saa. Mä pärjään tuolla mun nykyisen. Tuo jo se alkuperäinen pannu tuo, se kehittyy nopeammin. Mä otin ton sen takia mukaan että sillä tulee. No niin, se olisi päivä 2 ja aamupalan teossa. Kokeilin ekaa kertaa tämmöstä Joni Länne Limeä mustapippuri tonnikala. Menee pienempään pakettiin tommonen, kun semmonen perus halppis tonnikala, niin otin noita sen sijaan mukaan. Sitten nestetystabletteja otin kanssa mukaan ekaa kertaa. Ainakin maistuu vesi vähän paremmalta. Aamupalat syyvää ja pistetään teltat kasaan ja sitten lähdetään kohti sitä ylimmäistä Porijärveä. Sinne on jotain 6-7 kilsaa vissiin. Tuo Roope laski. Voisi kyllä laskea väärinkin, en yllättyisi. No niin, nyt lähdettiin matkaan. Melkoinen tuuli käy täällä, mutta se on toisaalta kävellessä ei haittaa, kun viilentää mukavasti. Hieno maisema on tonne Vainosjärvelle. Vähän ei kumpikaan niinku, meillä ei ole suunnistuskokemusta kovin paljon, että armeijassa viimeksi molemmat on suunnistanut oikeastaan niinku kunnolla, mutta kyllä tää nyt tästä varmaan ihan hyvin lutviutuu. Meillä on vielä GPS-säkin varmuuden varalta mukana. Rinkat meillä painaa jotain, eilen oli lähtöpainot, mulla on vähän yli 30 kiloa ja Roopella 30 kiloa. Aika hauska, että meikäläisellä on tää Jääkäri XL-rinkka ja Roopella on tuo Jääkäri L-rinkka. Niin. En oo ikinä saanut tuota L:ää noin täyteen tavaraa, mitä tuo sai. En ois kyllä uskonut, että sinne niinku saman verran tavaraa menee kuin tähän meikäläisen XL. No. Pikkuhiljaa nää tästä tyhjenee, kun syöpi pois eväitä. No niin, nyt lähdettiin sitten omille poluille tuo merkattu polku, mikä meni Muontisjärven rantaa pitkin.
Nyt tässä olisi tämmöstä aika kivistä metsämaastoa vähän. Muutama kilometri ainakin ennen kuin avautuu sitten maisemaan. Tai ainakin pitäisi avautua. Tuli myös vastaan semmonen toinen retkeilijä, mikä antoi muutama kalapaikkavinkin. Kalapaikkavinkin meille. Käydään kokeilemassa sitten myöhemmin tällä reissulla niitä paikkoja. Ei siellä mitään kalaa ollut. Tuossa on vieressä toinen lampi, niin käppälään sinne ja kokeillaan sieltä vielä. Matalaa on. Kyllä. Lähdetään kiertämään. Lähetään. Tuolta. Se meidän vieressä pitäisi olla joku vitu iso järvi, mutta mä ainakaan niinku... Joo, pysähdyttiin pitää taukoa. Vähän syyvää ja huilaillaan ja kokeillaan kalastaa. Tuossa vieressä on tämmönen pikkuinen lampi. Mulla on tosiaan tämmösiä... Olen kuivannut jauhelihaa ja sit ostanut semmosia valmis kuivaruokia. Mä tyhjensin ja laitoin ne tämmöseen minigrip-pussiin. Tässä on niinku 2 ateriaa yhdessä pussissa. Mulla on noita niinku 9 mukana. 8 päivää pitäisi olla ja yhdelle niinku ekstra päivälle mukana. Jos satuttais vaikka eksymään tai jotain muuta. Ja lisää protskua. Näin jo. Ei pekoni riitä. Pieni hauki. Joo. Ei tullut kuin 1 pieni hauki. Muuten ihan hiljasta. Se olisi muutama kilometri vielä sinne Porijärvelle. Tämmöstä maastoa. Pelkkää kivikkoa. Ei mene muutama kilometri. Muutama kilometri kyllä kovin nopeasti tässä maastossa. Ylös alas koko ajan. Tuolla on nyt se Porijärvi ja tuolla on Tuulijärvi. Me mennään tonne Porijärvelle etsimään nyt joku hyvä leiripaikka. Let's go. Let's go. Ei muuta. Teilläkö sulla filmipyörä? Tuoppa katto karttaa. Mitä siellä on? Onks toi Poukama... Tää vittu. Onks toi Poukama nyt tuo? On varmaan. Oh. Suunnistettiin päin persettä, että tää onkin se Tuulijärvi. Vai oliko tää iso Tuulijärvi, niin se on vasta sitten tuolla takana se. Tuolla takana on sitten se ylimmäinen Porijärvi. Että tossa on vielä tommonen kallion kielekä, mikä pitää kiertää tai mennä yli. Ja siitä menee sitten vissiin joku polku, mikä on kartassa, niin se niinku leikkaa tuosta läpi ja sitten me mennään sinne yöksi Porijärven alkuun. Se on sitten jo ihan sitä erämaa-aluetta. Joo, se on sitten veden ylitys. Ellei halua kastella kenkiä.
Hyvin. Vähän muuta. Perkeleen kova tuuli. Joo, nyt ollaan tässä Ylimmäisen Porijärven eteläpäädyssä. Tossa oli tommonen ihan hyvän näköinen nuotiopaikka. Kivistä tehty tommonen nuotiokehä ja sit siinä oli jotain vanhaa roinaa ja kattilaa ja kahvipannua. Mutta tuossa tuulee niin paljon, että ei siinä niinku on mukava olla, niin tultiin vähän tähän taaemmas. Tuo väsää tuolla jotain riipparia ja mä lyön teltan tähän viereen. Leiriytymisolut. Kyllä se maistuu vaan hyvältä. Varmaan joku 10 kilsaa tuli käveltyä tänään. Tuntuu kyllä jalkapohjissakin. Jotain 16 000 askelta, mutta se maasto on oma semmoista, että kyllä se verottaa. Olisi vielä varmaan vähän matkaa jaksanut kävellä, mutta kyllä tää on ihan hyvä näin. Kerätään vielä kalastelemaan tuossa illalla tekemään ruokaa. Meneekö se tarppi kiinni? Viene se kamera helvetti. Oi jees. No. Alkois leiri olemaan kosassa. Holla kanssa toi riippumaton torppi-operaatio edistyy pikkuhiljaa. Varmaan vähän pientä snacksia ja sit lähdetään taas katsomaan, että tulisiko kalaa. Se olisi ihan kiva saada se reissu ensimmäinen kala. Rautu, olisi kiva. Mitä sä lähdet hakemaan? Mitä sä lähdet hakemaan? Kunhan jotain sais. On nektaria. Nuokin heinät tossa mitä sä sanoit, niin ne on tässä ihan rannassa, ei siinä mitään. Nyt on kalaa kiinni siellä. No niin, otetaanko me tuo? Haluatko ottaa? Kyllä mä vähän toivon jotain muuta kuin hauke. Toinen hauki. Se oli vähän isompi, kyllä sen olisi syönyt nälkänsä, mutta just syötiin tossa, niin kyllä lähdettiin kalaan, niin turhaan niitä ottaa, jos ei ole nälkää. Että pitäisi olla semmonen kala, mitä ei ole saanut ennen nyt, niin sitä voisikin niinku maistella ja nauttia oikein kunnolla. Ei mitään. Kumma kyllä. Tuntuu, että näissä järvissä ei ole kaloja ollenkaan. Tai sitten ei osata kalastaa. Kaksi haukea kävi kiinni, mutta ei me niitä otettu. Katsotaan jos huomenna sitten, kun me lähdetään painamaan kohti sitä alempaa Porijärveä ja sitten kohti Vuontisjärveä sen jälkeen, niin jos sieltä tulisi kalaa. Uudet kohdejärvet ja uudet kohdekalat. Mä tässä vielä juo iltamyssyt ja
käydään sitten peti. Huomenna on sitten varmaan parempi keli, jos niihin säätiedotuksiin on luottaminen, mitä katsottiin vielä tänä aamulla. Mut saa nähdä. Ei muuta kuin huomiseen. No niin, huomenta. Nukuttiin siinä joku 9 tuntia varmaan. Ihan hyvät yöunet. Kello olisi nyt vähän yli 9. Kohta aamupalan teko. Hieno päivänä, että se on levät. Tuommoista pientä pilvihattaraa tuossa auringon päällä, tai edessä. Mut lämmittää kivasti silti tuo aurinko. Yöllä herättiin semmoiseen aikamoiseen rankkasateeseen ja tuulikin aika kovaa. Varmaan puoli tuntia valvoisin joskus 4 aikaan, kun se myrsky pauhasi siinä. Mut se meni onneksi ohi. Joo, se olisi kohta aamupalat ja aamukahvit juotu ja lähdetään kävelemään sinne alimmaiselle Porijärvelle päin. Pitää kiertää tää järvi eka ja siellä varmaan kokeillaan vähän heitelle. Sitten siitä jatkuu joki, mikä menee suoraan sinne Vuontisjärville, niin pääsee helposti sitä seuraamalla sitten perille. Sitten varmaan sinne jäädään yöksi. Nyt tultiin tähän joelle, mikä on kylläkin vähän kuiva, että tosta kyllä pääsee yli aika helposti. Me mietittiin, että joudutaanko me kahlaamaan, mutta kyllä täällä vaan on niin kuivaa, että ei mitään ongelmaa. Roope ottaa tuolla vettä. Pitää käydä kokeilemaan tuolla yksi kohta, missä on vähän enemmän vettä tuossa virtauksessa, niin pitää käydä jos jollain lipalla irtoisi siitä kalaa. Mutta tää on kyllä niinku maisemallisesti aika hienon näköinen paikka tää, mistä alkaa tää joki. Ei tarvitse kuin tätä seurailla ja ollaankin sitten siellä alimmaisella Porijärvellä. Tää on rinkankaan ihan eri kuin hyppeen ilmeellä rinkaan. Kyllä tuolla pikkukaloja uisaattaa. No missä ne isot? Ei oo kaloja meille. Kato nyt, ihan helvetisti on pientä kalaa. Täällä näkyy tuolla. Ei meinaa kalaa tulla. Luvista on kuitenkin semmonen
hinta taas maksettu, että kyllä kelpaisi nyt edes yksi kala. Yksi joku uusi kala saa. Taimenta tai rautua, harjusta. Ihan hiljaista joka paikassa. Kohta alettaisiin olemaan tämän joen loppupuolella ja päätettiin, että lähdetään kairaamaan tuommoisten kukkuloiden yli. Tuolla on tommosia kukkuloita. Tää on semmonen kukkulajono, niin lähdetään sen yli menemään, niin päästään suoraan sen Porijärven eteläosaan. Ja siitä sitten se alimmaisen Porijärven oikealta puolta, niin Vuontisjärville ja Vuontislompololle päästään kätevästi. Ei sitä kalaa nyt mennä mistään tulla, että pitää varmaan tehdä taas pussiruokaa. Sitä samaa kuin joka päivä. Saatiin äsken kännykkään hetkeksi nettiä, niin tsekattiin säätiedotus, niin se on luvannut parin tunnin päästä koko loppuillaksi aika kovaa sadetta, niin me tehdään nyt niin, että me kierretään tätä alimmasta Porijärveä tonne. En mä nyt sitä osaa selittää, mutta me mennään nyt sinne tekemään leiriä. Ja sitten päästään pitämään sadetta, jos alkaa satamaan. Ei jatketa sen pitemmälle tänne. Helkkarin muista pirunpeltoa tässä nyt on, mitä pitää mennä. Joo, se alkoi satamaan nyt, niin lyötiin leirikasaa ja ollaan nyt tässä riipparin tarpeella, niin ruvetaan tekemään vähän evästä, ei olekaan syöty sitten aamun jälkeen. Saatiin tommonen vähän reilu 30 senttinen harju. Se on vähän sitten semmonen niinku jälkiruoka ton meidän pussiruoan päälle. Nyt kun on toi kalastussaldo avattu, niin nyt on oikeus maistaa tuota Thousand Lakes Forest Vodkaa. Otin tän mukaan niin sitä varten, että voitetaan aina maistaa sitten silloin kun saa kalaa. Niin testaillaan. Onko? On. Ei saakeli. Nyt on kyllä semmoiset herkkuevät. Paistettiin äsken se harjus tuossa ja Roope pilkkuu nyt meille vähän makkuraa. Ja tää on kyllä nyt semmonen kulinaristi elämys, että avataan tämmönen kulinaristi olut. Nyt kun näki se säätutka. Nyt olisi ruuat syöty ja juomat juotu. Tulin tänne telttajoon ja pistin itselleni tähän nukkumaan hommat valmiiksi. Varmaan pitää yrittää ummistaa silmiä pikkuhiljaa. Kello on 8, ulkona sataa sen verran, että ei pysty oikein kalastaa eikä tehdä mitään muutakaan. Tehtiin siinä äsken vielä reittisuunnitelmat seuraavalle päivälle valmiiksi. Se saa riittää tältä päivältä. Tänään oli oikein mukava päivä. Että se joki oli tosi siisti. Siellä niinku olisi voinut olla pitempäänkin, mutta rajallinen aika ja kelit, niin ne määrää aika paljon. Mutta ei siinä. Hyvää yötä ja huomenna uusi päivä.
Joo, kyllä sitä tuli ihan hyvin nukuttua tuossa yöllä, vaikka satoakin aika paljon. Että olisiko se sade loppunut joskus aamuyöllä taas. Tosi kovaa sadetta oli. Se on sitten päivä numero 4 ja tänään me sitten yritetään päästä nyt sinne Vuontisjärville. Eilen jäi tekemättä sen, niin tehdään se tänään loppu. Tämähän on tosiaan niinku meikäläisen ensimmäinen erämaavaellus. Että en ole aikaisemmin ollut tälle ilman merkittyjä polkuja kautta suunnistamassa. Eikä tuo Roopekaan ole. Onko se viimeksi armeijassa ollut metässä, että ei sekään niinku mitenkään harrasta tätä sen kummemmin, mutta ihan hyvin tuokin näyttäisi pärjäävä. Paremmin kuin moni muu. Tehtiin sinne ripeät aamupalat ja laitettiin kamaat kasaan. Me kokeillaan vielä kalastella, jos saatais vähän ruokakalaa päivälliseksi. Kello 11, niin lähdetään tuossa 12 aikaa sitten jatkamaan matkaa. Tuolta se lähtee se Uutuajoki. Leikattiin tämmösen nyppelän yli, niin säästettiin vähän ajallisesti tuossa matkan taas. Jos sieltä tulisi kalla. Jos se tästä nyt tulisi se Roopehamumma mittataimen. Tuolla oli äsken jotain vanhoja kaljatölkkejä ja kumivene jätettynä tuonne. On se kyllä uskomatonta, että niitä täältäkin löytyy. Ei tätä kalaa tuu ikinä. Koskaan. Näin on. Isompi. No, pistetään se ruuiksi. No niin, se olisi ruoka-aika. Saatiin tuosta Uutuajoesta yksi hauki. Minä sain. Eka tehdään vähän pestopastaa ja jauhelihaa ja sitten pistetään noin kalat pannulle sen jälkeen. Annas vähän lisää suolaa, että ikinä on liikaa. Makupala. On. Onko Kyllä on. Onko suolaa? On suolaa ja on hyvä. On hyvä. Kyllä on. Se olisi kalat syöty ja sitten pitäisi pakata kamat ja lähteä taivalta kohti sitä Vuontislompoloa. Helkkarinmoiset tuulenpuuskat täällä käy. Illaksi on luvattu jotain 15 metriä sekunnissa ja huomenna pitäisi olla parikymmentä. Katsotaan miten Fjällrävenin teltta kestää. En tosiaan ottanut sitä tunnelitelttaa mukaan, vaikka olisi ehkä kannattanut. Eiköhän tuo kun kiinnittää kunnolla.
Siisti paikka. Tuolla vesiputous. Mitä me ei nyt päästä katsomaan, mutta se on kyllä aika mahtava. Nyt oltais täällä Vuontislompololla. Tuolla on ton mehtän takana, niin siellä on ne Vuontisjärvet. Ja me tultiin tähän Vuontislompololle, koska tästä sitten on huomenna lyhyempi matka Routasen kurulle. Tuo loppumatka, mitä me tultiin sitä joen vierusta ja oikeastenkin parista kohdasta, niin meni suhteellisen nopeasti. Tuo oli tommoista mäntystä kangasmetsää, niin pääsi etenemään aika nopeata tahtia. Tästä löytyi tämmönen nuotiopaikka ja kiva järvinäköala. Niin tässä vietetään tämä ilta. Jos sitä vielä illalla tuohon vääntäisi nuotiot, niin ei olisi hassumpi. Siinä olisi nyt tuo meidän leiri. Se on vähän tiiviisti kasattu, mutta eiköhän me yksi yö pärjätä. Tuossa Roope suodattaa vettä. Tuolta löytyi äsken semmosia kaatuneita keloja, niin keräsin siitä tämmösiä oksia. Niin kyllähän se terve, tehdään illalla pienet nuotiot ja nautitaan viimeiset asennusoluet nuotion äärellä. Nyt lähdetään kokeilemaan, saataisiko jotain grillattavaa. Vittu, onko se sen? No. Harjus. On. Näyttää ainakin. On. Yes. Oi. Joo, harjus. Yes. Joo, tuo vaan. Aika samaa luokkaa. Ehkä pikkasen isompi kuin äsken. 6 harjusta sieltä tuli. Isoin oli 35 senttinen ja loput oli sitten 30-35 senttisiä. Yksi päästettiin vapaaksi. Näissähän on se, että näitä saa per vuorokausi 3 per nuppi ottaa, niin näitä tuli sopivasti just 6. Just 6, niin näistä saa hyvät iltapalat.